Tere hommikust ja taevaisa lähedalolu kogemist ja õnnistust sellel pühapäevasel päeval siin Nõmme palvelas soovin teile kõigile. Ja me oleme tulnud Jumala rahvana Jumala kotta, et teda ülistada ja teenida, teda austada, teda kummardada, tähele panna tema sõna, ühesõnaga üheskoos teenida Jumalat. Jumala sõna ütleb meile, see pärast me ei tüdi, vaid kuigi meie väline inimene kulub, uueneb seesmine inimene ometi päevalt. Meil on mitmetel olnud võimalus kahel eelmisel päeval siin Nõmme palvelas osa saada Healing Roomi korraldatud konverentsist, kus on jagatud Jumala sõna ja palju head sõna oleme võinud kuulda ja see on meid julgustanud, see on meid innustanud. Me oleme võinud õppida midagi Jumala sõnast ja see temaatika on puudutanud vaimuliku sõjapidamist. Ja mõnes mõttes täna hommikune Nõmme koguduse Jumala teenistus on selle konverentsi lõpuosa. Me saame täna veel kuulda meie külalise Päivi Heikila käest Jumala sõna ja minu igatsus ja soov on see, et Jumal võiks oma vaimu läbi meid täna juhatada, meid kõnetada, meid õnnistada. Ja me tahame kõigepealt palvetada ja paluda seda, et Jumal võiks meie südamete juures täna, meie igaühe juures teha seda tööd, mida tema tahab. Meid kõnetada ja me tahame omalt poolt oma südame avada ja olla valmis kuulama, mida ta meile räägib. Tõuseme ja palvetame. Isa taevas, me tuleme sinu ette su poja Jeesuse nimel. Tänu sulle, et sa oled annud meie kätte selle kauni talvise hommiku ja me oleme võinud tulla sinu rahvana kokku, et sind kummardada ja teenida, sind austada. Issand, me igatseme lihtsalt olla ja hingata sinu lähedal olus ka tänasel hommikul siin Jumala kojas. Ja sellepärast me palume, et sa võiksid täna meid õnnistada. Jumal, et sinu lähedal olu võiks saada kogetavaks igale ühele, kes on tulnud täna su kotta. Ja me tahame oma südamed avada, Issand, me tahame olla valmis kuulama, mida sa räägid. Me tahame olla valmis selleks, mida sa meie juures tahad teha. Kas sa tahad meid julgustada, kas sa tahad meid innustada, kas sa tahad meid kedagi korrigeerida, kas sa tahad meie juures midagi teha ja parandada, mis vajab parandamist, mis vajab muutmist. Issand, kas sa tahad näidata meile kellelegi mingit uut sihti või uut ülesannet? Isa, me oleme sinu ees ja me tahame olla avatud südametega sinu ees. Me palume, et sa võiksid meid õnnistada, et sa võiksid meid kõnetada. Jumal, et sinu nimi saaks täna austatud siin. Jumal, et sina saaksid kõrgeks tõstetud. Issand, ma palun, et sinu võidmine oleks teenijate üle ja sinu lähedal olu kogetav iga ühe jaoks, kes siin paigas on. Olgu kiidetud sinu nimi. Jeesus, tänu, et sa uuendad meid päevast päeva. Tänu, et sina oled täis hinna maksnud, et meid osta enne selle ja asetada meid pimeduse riigist valguse riiki. Tänu, et me võime olla Jumala lapsed. Ja Issand, me täname sind, et sa meid nii armastad. Et sa tegeled meiega, et sa ei lükka meid kedagi välja. Issand, et sa tahad oma parimat anda, jagada meiega ka täna. Olgu kiidetud sinu nimi, selle kõige eest, kõrgeks tõstetud täna sinu rahva seas. Ja Issand, samas me palume, et sa oleksid armuline kogu meie rahvale. Et sa võiksid ka tänasel päeval kõnetada meie rahvast, kes sageli elab ka seljaga sinu poole, elab oma pimeduses ja patus, aga Issand, me palume, et sinu valgus veel võiks särada üle selle maa ja paljud võiksid näha sinu au. Issand, alandada ennast sinu ees, kahetseda oma pattu ja meelt parandada ja Issand, kogeda sinu armu. Nii me jätame need palved sinu kätte ja me täname, et sa hea oled. Aamen. Me jääme seisma ja laulame üheskoos laulu number 7, püha, püha, püha. See on üks võimas laul, millega me saame kiita Jumalat. Ja selle järel me kuuleme tänaseid piiblitekste ja neid loevad meile Aimar ja Regina. Püha, püha.
Ai Maria Regina, ma palun, että tuleksitte ja loeksitte tänased piiblitekstit. Psalm 44. Ahistatud koguduse palve. Lauluühatajale Korahi laste õpetuslaul. Jumal, me oleme oma kõrvaga kuulnud. Meie isad on meile jutustanud. Suure teo oled sa teinud nende päevil muissel ajal. Sina ajasid pagana rahvad ära oma käega, aga nemad sa istutasid asemele. Sa purustasid rahvaste hõimud ja kihutasid nad minema. Sest mitte oma mõõgaga ei omandanud nad maad, ja nende käsivars ei aidanud neid, vaid see oli sinu parem käsi, sinu käsivars ja sinu palge valgus, sest sul oli neist hea meel. Sina mu Jumal ja mu kuningas, käsuta võit Jaakobile. Sinuga me paiskume maha oma rõhujad, sinu nimel tallume puruks oma vastased, sest ma ei looda oma ammu peale ja mu mõõk ei too mulle võitu, vaid sina oled andnud meile võidu meie rõhujate üle ning oled saatnud häbisse meie vihamehed. Kogu päeva me kiidame Jumalat ning tahame su nime tänada igavesti, Seela. Ometi sa tõukasid ära ning häbistasid meid, ega lähe välja meie sõjaväega. Sa paned meid taganema vaenlase eest ja meie vihamehed rüüstavad meid. Sina annad meid nende kätte söödaks nagu lambad ja pillutad meid pagan rahvaste sekka. Sa müüd oma rahva tühise hinna eest, ega ole sul kasu nende müügi hinnast. Sina paned meid teotuseks meie naabritele, irvitamiseks ja pilkamiseks meie ümbruskonnale. Sa teed meid mõistusõnaks paganate suus ja põhjuseks vangutada pead rahvaste seas. Iga päev on mu teotus mu ees ja mu palge häbi katab mind. Teotajate ja pilkajate sõnade pärast, vaenlaste ja kätse maksu imuliste pärast. See kõik on tulnud meie peale, ehkki me ei ole sind unustanud ega sinu lepingut rikkunud. Meie süda ei ole sinust loobunud ega meie sammud kõrvale kaldunud sinu teerajalt. Et sa meid nii oled maha rõhunud šaakalit asupaigas ning oled meid katnud surmavarjuga. Kui ma oleksin unustanud oma Jumala nime ning laotanud oma käed võõra Jumala poole, eks Jumal oleks märganud seda, sest tema tunneb ju südame saladusi. Ei, sinu pärast tapetakse meid kogu päev, meid arvatakse tapalambaiks. Viirukõissand, miks sa magad? Ärka üles, ära tukka meid ära jäädavalt. Miks sa peidad oma palge ja unustad meie viletsuse ja meie häda? Meie hing on painutatud põrmu, meie ihu on kinni maaküljes. Tõuse meil appi ja lunasta meid oma helduse pärast. Markuse 4:35-41. Jeesus vaigistab tormi. Ja samal päeval õhtu jõudes ütles Jeesus neile, sõitkem vastas kaldale.
ja jüngrid laskid rahva hulgal minna ning võtsid Jeesuse kaasa, nii nagu ta paadis oli, ka teisi paata oli temaga. Ja tõusis kange tuulispea ning laineid lõi paati, nii et paat juba täitus veest. Ja Jeesus oli paadi päras istepadjal magamas ja nad äratasid ta üles ja ütlesid talle, õpetaja, kas ei hooli sellest, et me hukkume? Ja tema tõusis, sõitles suurt ja ütles järvele, jää vakka, ole vait ja tuul rauges ja järv jäi täiesti vaikseks. Ja ta ütles neile, miks te olete nii arad, kuidas teil ei ole usku? Ja nad lõid väga kartma ja ütlesid üksteisele, kes tema küll on, et isegi tuul ja järv kuuluvad tema sõna. See on Jumala sõna, mida me oleme kuulnud ja olgu meie palve see, et Jumala vaim teeks selle sõna meie tees elavaks. Ma veel palun hetkeks teie kannatlikkust, et me jääme seisma, sest meil on täna ka üks mälestuse osa. Issand on kutsunud igaviku meie armsa venna läinud kuul ja täna me tahame teda mälestada. Valeri Viiart sündis 15. augustil 1952. aastal ja issand kutsus ta ära 31. detsembril 2013. aastal. Täna mälestavad teda abikaasa, poeg, lähedased ja omaksed, ususõbrad ja Nõmme kogudus. Jumala sõna ütleb meile, sest meil pole siin jäädavat linna, vaid me taotleme tulevast. Ja see oli ka Valeri igatsus, et jõuda issanda juurde sinna igavesse linna ja issand on ta sinna viinud ja me palvetame. Issand, me täname sind Valeri eest, tema elu eest, selle armastuse eest, mille sa andsid tema südamesse ja millega ta teenis oma ligemisi, kuidas ta oli ka meie koguduse keskel eeskujuks sellisest teenivast armastusest. Issand, me ütleme sulle täna tänu ja täname sind, et sa oled viinud ta hingamisse, kus enam ei ole vaeva ega valu. Issand, et ka nende raskuste keskel, mida tal oma elu viimastel aegadel tuli kannatada selle haiguse tõttu, ometi sina ei jätnud teda maha, sa olid tema juures. Issand, ja sina oled ustav ja ma usun, et Valeri võis seda kogeda tõepoolest igal päeval, et sinu ustavus on nii suur. Issand, me täname sind, et sa oled kinkinud ta meie kogudusele kord ja isa, me oleme täna selles lootuses, et kunagi taas me näeme sinu juures. Issand, ma palun, et sa lohutaksid lähedasi omakseid ja neid, kes täna on leinas. Issand, tänu, et sina trööstid, tänu, et sina kinnitad. Ja ma palun, et me tõepoolest, täna, kes me veel oleme rändamas siin elavate maal, et me võiksime saavutada selle võidu, selle eesmärgi, mille sa meile oled seadnud. Jeesus, tänu, et see on sinuga koos võimalik. Kiidetud olgu sinu nimi. Aamen. Palun võtke istet ja me kuuleme veel Valeri mälestuseks ka ühe muusikapala, mille Juhan ja Ülle meile mängivad.
aitäh Üllele ja Johanile ka selle teenimise eest ja Valeri armastas muusikat. Usume, et ta tunneb ka rõõmu sellest, millega täna oleme talle mõelnud. Nüüd on meil veel võimalus ühes koos ka midagi jälle teha ja see on, et me laulame ja sellel ajal paneme kokku ohvrianni, mille me oleme toonud Jumala riigi töö heaks. Ja kuna on kuu esimene püha, siis nii nagu me seda tavapäraselt oleme teinud, meil on kaks erinevat korjandust. Üks on meie koguduste liidu töö toetuseks, see on see valge plastmasskarp. Ja teine pruun karp on meie koguduse töö toetuseks, Jumala riigi töö toetuseks siin paigas. Aga täna me tahame ka sellest osast, mida me oma koguduse tarvis kokku paneme, ühe osa anda meie külalise teenimise heaks ja selle töö toetuseks. Nii et katsuge oma südames läbi, mida te tahate panna sinna karpi, laske see sinna rõõmuga, et see läheb Jumala riigi töö heaks ja tema töö toetuseks. Aga sellel ajal me laulame laulu 388, Jeesusele tahan tuua, 388. Ja lapsed võivad sellel ajal minna pühapäeva kooli. Tahame paluda annistust sellele kokku pandud annile ja nii nagu me ikka oleme ka
selles palves võtnud eestpalvesse sünnipäeva lapsed, kes meie koguduse liikmetena on läinud nädala jooksul sünnipäevi tähistanud. Ja tahame seda ka täna teha. 27. oli sünnipäev Aimaril, 30. aasta Sautinil ja Andrus Tammel ja täna on sünnipäev Evgenia Lubil. Palume neile õnnistust. Ja meie koguduste liidus tänasel päeval kalendris on märgitud ka Mustamäe vabakoguduse aastapäev. Nad tähistavad seda küll järgmisel pühapäeval, aga ometi me palvekalendri järgi võime nad ka täna oma eestpalvetesse võtta. Ja samas tahaksime ka siin kohal, kui me palvetame praegu, võtta kaasa ka eestpalvesoovid. On tulnud kaks palvesoovi. Õde Heili on palunud eestpalvet ühe oma töökaaslase tuttava pärast, kes kannatab ärevushoogude all ja ta on väga kurnatud. Kuigi ta usub Jumalat, aga on palve, et kogudus võiks palvetada ja ta võiks kogeda Jumala puudutust ja seda vabastavat väge. Ja siis helistati telefoni teel, paluti eestpalvet ühe noormehe pärast, et Jumal teda kõnetaks ja see noormees võiks saada päästetud ja ta elu võiks saada juhitud Jumala poolt ja õiget rada pidi. Ja siin kantsli peal, ma ei tea, ka selle eest eile ei palvetatud, on see täna tulnud siia palvesoove. Ja et see on tänu palve taeva isale, et meie ja siin on eestpalve mitme Jumalariigi sulase pärast ja et taevaisa juhiks ja annaks tarkust oma vaimu läbi, et selles vaimses sõjas, kus me osaleme, et me võiksime saavutada võidu ja ülistus ja au kuuluks Jumalale. Kas on veel palve soove? Kui ei, siis läheme nende palvetega Jumala ette. Isa, me tuleme tänu tundes koos sinu ette, sest sa oled hea. Jumal, sa hoolitsed oma laste eest, sa hoolitsed oma rahva eest, aga sa hoolitsed kõigi inimeste eest. Issand, sina oled elu looja, sa oled kogu selle universumi looja. Sa oled oma tohutustarkuses loonud selle maailma, milles me võime elada. Ja kus me võime näha sinu au, kus me võime näha sinu suurust, kus me võime tähele panna sinu tarkust ja kogeda sinu headust ja armastust. Ja issand, me tahame selle kõige eest tuua sulle tänu. Issand, tänu, et sa oled kinkinud meile ka selle paiga, kus siin Jumala rahvana sind teenida ja kummardada, kus koos käia, et palvetada, sind tänada ja issand, sinu sõna kuulutada, evangeeliumi kuulutada. Ja armastada ja teenida oma lähedasi, oma kaasinimesi, oma ligemist. Ja issand, selle kõige eest me ütleme sulle tänu. Tänu, et sa oled katnud ka meie vajadused siin paigas. Ja täna oleme sirutanud oma käe selleks, et toetada sinu riigi tööd. Issand, kus see siis iganes toimub? Siin Nõmmel, üle meie Eesti maa, meie vendluse keskel. Aga issand, ka õde Päivi tööd, mida ta teeb sinu riigis. Issand, ma palun, et sina võiksid teha selle pisku, mida me oleme kokku pannud paljuks. Ja issand, ma tänan, et sinu õnnistus suurendab seda andi. Issand, me täname sind oma lähedaste eest, oma õdede vendade eest, kes sellel nädalal on oma sünnipäevi tähistanud. Me palume sinu juhtimist, nende ellu jätkuvalt, sinu lähedalolu kogemist. Issand, ja et sa võiksid neid õnnistada oma ligemiste heaks ja seal, kus nad iganes liiguvad ja käivad, issand, et nad võivad olla sinu valguse kandjad, sinu armastuse kandjad ja kogeda seda, kuidas sina neid juhid, kuidas sina neid õnnistad ja kuidas sina neid ka kasutad. Me palume ka Mustamäe vabakoguduse sinu kätte, meie õed vennad seal, issand, et nende teenimine Mustamäel võiks olla õnnistuseks. Ja issand, et sina nendegi kaudu veel paljusid võiksid tuua oma riiki, oma juurde. Õnnista neid.
Jumal, ja sa näed need eestpalved, mis on usaldatud koguduse kätte. Me toome need asjad sinu ette. Issand, sa näed seda naisterahvast, kes kannatab nende ärevushoogude all ja kes on nii kurnatud sellest. Isa, me palume, et sinu vabastav vägi võiks langeda tema üle, teha ta vabaks ja ta võib rõõmustada sinus ja hingata sinus. Issand, anna talle, mida ta vajab nii vaimu, hinge kui ihu poolest ja me palume, et kõik vaenlase töö tema juures saaks tühjaks tehtud. Me palume seda Jeesuse nimel. Ja issand, me palume selle noormehe sinu kätte. Me palume, et sa võiksid teda kõnetada, ennast talle ilmutada, teda kutsuda. Ja issand, me palume, et sa tõmbaksid ta välja pimeduse riigist ja asetaksid ta oma riiki. Et ta võib saada sinu lapseks, ta võib teenida ja austada sind kogu oma eluga, mille sa talle oled kinkinud. Ja issand, et see teeb rõõmu sinule ja see on õnnistuseks tema kaasinimestele, nendele, kellega ta kokku puutub. Issand, ja siin see palve sinu sulaste pärast, et sa võiksid anda tarkust ja õnnistada neid selles vaimulikus võitluses ja vaimses sõjas, kus me tegelikult ju kõik oleme. Issand, ma palun, aita meil olla võidukad igal päeval koos sinuga. Üksi me seda ei suuda, aga tänu Jeesus, et me sinuga koos võime olla võitjad. Ja me palume, et sa võiksid õnnistada ka ülejäänud osa sellest Jumala teenistusest täna siin. Issand, et me võiksime kogeda, kuidas oma sõna läbi räägid meie vastu. Ja issand, kuidas sinu vaim puudutab ja täidab, julgustab ja õpetab. Isa, ma tänan, et sa kuuled oma armust meie palveid. Tänu, et sa oled hea. Amen. Nüüd me tahame veel üheskoos Jumalat kiita ja ülistada ja ma palun, et ülistusgrupp tuleb siia ülesse. See on jällegi, mida me saame teha üheskoos. Ja tulgu see meie südametest Jumala austuseks ja kiituseks. Ja selle järel õde Päivi tuleb jagab Jumala sõna. Thank you.
sinä ise edustat, et sellest kahevast tuleva templi veega. Halleluja, me täname sind, Issand. Jehova Sehot, väe hulkad, Issand. Jumal, sinuga võime olla võidukad, halleluja. Kuulutada võitu Jeesuses Kristuses. Amen. Me täname, kui sinu meid hoolavad, siis meie Jeesust hoolavad enam meie jõed. Kõikele kuhu me läheme, halleluja.
See you.
Jeesukselta Kristukselta. Rahu Jeesuselta Kristukselta teille. Ihanaa olla täällä teidän kanssa. No nimellinen teidän keskellä olla. Meillä on ollut niin ihanaa ylistystä ja palvontaa tässä. Niin imellistä ylistystä teinimistä on praegu olnud. Ja niin kaunista viulumusiikkia. Ja iluset viulimusiikat. Ihanaa olla yhdessä Herran huoneessa. On lihtsalt suurepärane olla Herran Jeesuksen nimessä. Isanta huoneessa Jeesuksen nimellä. Koska hän on meidän kanssamme täällä. Sest on meiga ka siin. Tämä teidän veljenne, jota muistettiin tässä kokouksen alussa. Se teidän vend, ketä mälästäsimme siinä teinistyksen alkuisessa. Hän on siellä taivaan kodissa. Tämä on siellä taivas. Jossa on vain ylistystä ja kaikki hyvin, kaikki kyyneleet on pyyhitty pois. Kus on ainut ylistys, kus kaikki pisarat on ära pyyhitty. Ja kiitos Herralle, että me saadaan luottaa, että mekin kerran päästään sinne perille. Ja tänu Isäntalle, että me voimme luottaa, että me kaik kord jouamme sinne. Mutta niin kauan kuin me ollaan täällä maan päällä, niin meillä vielä täällä taistelu jatkuu. Aga niin kauan kuin me olemme siinä maan päällä, siis meitä tõmmatakse võitlusse. Mutta kuitenkaan meidän ei tarvitse itkeä. Aga ometi me ei pea nutma, sellepärast. Koska Karitsa on voittanut. Sellepärast, että tall on võitnud. Hän sanoo meille, että nostakaa päänne. Ja tema ütleb meille, että tõstke oma pead üles. Sillä teidän vapautuksenne päivä lähestyy. Sest teie vapanemise päev tuleb ligemale. Kerran mekin päästään sinne perille. Üks kord oleme meie ka pärale jõudnud. Se on jotakin semmoista käsittämätöntä. Ja se on midagi nagu päris arusaamatut või huomamatut meille. Että ei sitä oikeastaan voi ymmärtää. Ja me ei saa sellest päriselt aru. Että kaikki huolet ja murheet ja kyyneleet on pois. Et kõik mured, kõik igasugused katsumused, kõik pisarat. Ja kaikki on hyvin. Ja kõik on hästi. Mut niin kauan tosiaan, kun me täällä vielä vaelletaan, niin... Aga niin kauan, kun me siin kõnnime. Me joudutaan olemaan taistelussa syntiä ja pimeyttä vastaan. Siis me olemme ka võitluses patu ja pimeytuse jõudude vastu. Kuitenkin hän on meidän kanssa ja auttaa meitä. Aga Jumal on meiega ja Jumal aitab meid. Pyhän henkensä kautta. Pyhä vaimu kautta. Meillä on tässä ollut perjantai-iltana ja eilen koko päivän Healing Roomsin konferenssi. Siin on ollut reede õhtus saadik terve laupäevase päeva palvekliinikute konverents. Ja aiheena on ollut juuri hengellinen sodankäynti. Ja selle üldteema on ollut vaimulik sõjapidamine. Ja me ollaan aika paljon katsottu asioita niin kuin henkilökohtaisen kannalta ja suvun ja perheen, kaupungin ja kansan. Ja me oleme vaadelnud neid teemasid siis isiklikult, perekondlikult vaatenurgast, rahvalikust ja ka kogu riiklikust vaatenurgast. Mut kuitenkin myös Herran seurakunta tarvitsee rukousta. Aga ka Jumala kogudus vajab palvet. Valitettavasti sieluvihollinen ei jätä Jumalan seurakuntaakaan rauhaan. Kahjuks on niin, että hingevaenlane ei jätä kogudustakaan mitte rahule. Ja meillä on taistelu myöskin seurakuntamme puolesta. Ja meillä tuleb võidelda ka oma koguduse eest. Herra Jeesus, kun hän ilmestyskirjassa puhuu seitsemälle seurakunnalle. Kui Jeesus kõnetab ilmutusraamatus seitset kogudust. Hän nuhteli siellä seurakuntia siitä, että ne sietivät vihollista keskellään. Ja ta noomib seal neid, või isegi sõitleb neid kogudusi, kes nagu kannatavad kurjuse jõude enese keskellä. Ja siitä tänäkin päivänä on kysymys meillä. Ja just selles samas on teema ka meie jaoks täna. Seurakunnissa. Kogudustes. Et meidän tulisi valvoa, että mikään vihollisen työ ei pääse siellä tekemään hallaa Jumalan työlle. Et me peaksime nagu valvel olema ja sellest hea seisma, et mitte mingisugune hingevaenlase töö ei pääseks hävitama koguduse keskel midagi. Ja me ollaan eilen puhuttu tämmöisistä niin kuin sieluvihollisen linnakkeista. Eile rääkisime siis sellistest kuradi sellistest kantsidest. Jota se alkaa rakentaa meidän elämään. Mitä ta hakkab pystittämään meidän eludessa. Ja Jeesus sanoi opetuslapsille, että älkää antako sijaa perkeleelle. Ja Jeesus ütles oma jünkritele, että älkää antke kuratille maat. Ja kun sille aletaan antaa sijaa, niin se pystyy rakentamaan tällaisia linnakkeita. Niin pea, kun me hakkamme tälle natuke ruumi või maad andma, hakkab ta ehittämään neid kantse meidän elus. Ja mä oon nyt tähän tämän päivän saarnaan valmistellut tai pyytänyt Jumalalta näyttämään, että mitä on tällaisia linnakkeita, mitä vihollinen yleensä seurakuntiin rakentaa. Ja mä olen palunut, että Jumal tänään näittäks, millised on need kantsid siis, mitä kurat niimoodi üldiselt koguduste keskelle pystittää. Että me voitaisiin käydä taisteluun niitä vastaan. Että me hoskaksimme võidelda näitä vastu. Koska Jumalan sanassa meille on annettu kaikki ne hengelliset sota-aseet. Sellepärast, että Jumalan vaimus on meille antud ka kõik vaimulik sõjavarustus. Jumalan sana, rukous, ylistys, paasto. Jumala sõna, palve, ylistus, paastumine. Ja
Silloin, sen takia meidän ei tarvitse sietää vihollisen linnakkeita ja työtä meidän keskellä. Ja kun meillä on, siis me ei pea niinku, talumaan sellaista kurati työt enti keskellä. Vaan meidän tulee käydä ne sortamaan alas. Aga meillä tulee võtta se relvastus ja kasutada selleks, et need kansit purustada. Paavali kirjoitti, että meidän hengelliset sota-aseemme ovat voimalliset Jumalan edessä tai Jumalan kautta kukistamaan nämä vihollisen linnakkeet. Ja Paulus ütleb, et meie vaimulikud sõjariistad on vägevad purustama kõik kuradi kansid. Mutta ensimmäiseksi aina täytyy vihollinen paljastaa. Aga kõigepealt tuleb vaenlane paljastada. Että me voidaan sitten käydä sitä vastaan taistelemaan. Et me üldse saame ja oskame tema vastu võidelda. No, mä käyn nyt läpi tässä 5 semmoista asiaa, joita vastaan seurakunnat yleensä joutuu taistelemaan. Nimetä nyt 5 asiaa, mille vastu peamiselt kogudused peavad võitlema. Ja ne tietysti liittyy meihin ihmisiin. Ja loomulikult on nyt seotud meie kuin inimestega. Koska meidän ihmisten kauttahan vihollinen sitten toimii. Sest kurat toimib ju inimeste kautta. Sitten mä otan samalla siihen rinnalle sellaisen niin kuin Jumalan linnakkeen. Aga selle kõrvale mä nyt asetan ka sellisen Jumala kansi. Jotka on niitä Jumalan hyvää työtä meidän keskellä. Mis siis nagu märgib seda Jumala head tööd meie keskellä. Jota meidän tulisi edistää keskuudessa. Ja mitä me peaksime kõigiti edendama eneste keskellä. No, yksi tämmöinen vihollisen linnake on ylpeys. Esimene või jah, nendest kuratei sellistest müüridest või kantsidest on uhkus. Oikeastaan koko Raamattu puhuu siitä, että Jumala on ylpeitä vastaan. Terve piibel räägib sellest, et Jumal on, paneb suurelistele vastu, et on ylpeitä vastaan. Ja antaa nöyrille armon. Ja ta annab armu alandikele. Ja sanalaskut 29-23 sanoo, että ihmisen alentaa hänen oma ylpeytensä. Opetussõnad 23-29 ütleb, että inimest alandab tema enda uhkus. Ja toinen Samuelin kirja 22-28 sanoo... Teise Samueli... Älä etsi niitä, nyt on 20. Toinen Samuelin kirja 22-28. Teine Samueli 22-28 ütleb... Sano, että Jumalasta, että sinun silmäsi ovat ylpeitä vastaan. Ja ütleb Jumala kohta seda, että tema silmad on ylpeitä vastu. Ja sanalaskut 16.5. Ja opetussõnad 16.5. Sano, että jokainen ylpeä mielinen on Herralle kauhistus. Ütleb, et iga nendest, kes on nagu ülpe, on issandale kohutav või selline jäle. Ja nyt me halutaan ainakin tämmöinen niin kuin ylpeyden linnake, jos sitä on. Kui nyt peaks olema ei üles ehitatud selline uhkuse kants, pyytää Jumalalta anteeksi kaikkea ylpeyttä. Siis tuleb Jumalalta anteeksi paluta kogu se ja ylpus. Pyytää häneltä armoa, että meillä olisi nöyrä sydän. Ja paluta seda armoa, että meidän sydä saaks alandlikuks. Että me voitaisiin olla nöyryydessä hänen edessä. Että me suudaksimme olla alandlikkusessa tema ja että hän voisi voimallisesti ilmestyä meidän keskellä. Selleks, että võiks nagu väga võimsalt ilmutada ennast meidän keskellä. Koska Jumala on pyhä. Sest Jumala on pyhä. Ja me ollaan vain ihmisiä. Ja me ei olemme ainut ihmiset. Ja kun meillä on nöyrä sydän Jumala edessä. Ja kun meillä on alantik sydä Jumala edessä. Ja kun meillä on seurakunnassa nöyryys. Ja kun kogutuse keskellä valitsee alantikus. Niin silloin Jumala voi ilmestyä meidän keskellä. Siis saab Jumala ilmutada end Koska hän on luvannut antaa armonsa nöyrille. Sest ta on lupanut, on tõotanut, että annab armu alantikele. Ja sitten toinen tämmöinen linnake, jota vihollinen helposti rakentaa, on kateus. Järgmine kants, mitä kurat väga kergesti saa pystyttää, on kateus. Kun me ihmiset ollaan yhdessä, olkoonpa se mikä tahansa ihmisten yhteys. Ükskõik millises inimkoosluses. Ei ainoastaan seurakunta, tai mikä muu tahansa. Mitä ainut kogutuses, vaid ükskõik millises koosluses. Me helposti aletaan vertailemaan itseämme muihin. Väga kergesti me hakkame võrdlema ennast teistega. Ja silloin sielun vihollinen voi tuoda kateutta. Ja siis kurat saab kylvata kadetust. Mä en tiedä miten täällä Eestissä, mutta Suomessa ainakin oikein tunnetusti on kateutta. Mä en tiedä kuidas Eestis loodun, aga Suomessa on väga tuntav see kadetus. Ja se on semmoinen jatkuva parannuksen teon. Ja se on sellainen jatkuv pidev meeleparanduse teema. Mä en tiedä, onko sillä jotakin tekemistä semmoisen alemmuuden tuntosuuden kanssa. Mä ei ole päris kindel, võibolla on siinä seos ka sellise alaväärsustundega. Kokee itsensä huonoksi ja sitten kadehtii muita. Inimesed nagu tajuvat või arvavat, että nad ei ole ise midagi väärt ja see veel tugevdab seda kadeduset tekkimist. Mutta me ollaan kumminkin Jumalan edessä kaikki samalla kohtaa. Aga Jumala edessä me olemme kõik samasugused. Jumalan sana sanoo, että kaikki he ovat pois poikenneet. Ja Jumalan sana ütleb, että me olemme kõik eksinud. Kaikki me olemme hänen
armonsa tarpeessa. Ja me kaikki vajaamme tämä armo. Ei meistä ole kukaan toinen toistaan parempi. Ja miten keikki meistä ei ole teisestä parempi? Ja Jumalan sana sanoo kateudesta 1. Korintolaiskirje 3.3. Kateutus ja kohta, että Piipel 1. Korintolaiskirje 3.3. sanoo, että kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa, ettekö silloin ole lihallisia. Ja Piipel ütleb, että kui teie keskel on kateutust ja riitu, kas te siis ei ole mitte lihalikud? Ja roomalaiskirje 13.3 sanoo, vaeltakaamme säädöllisesti, ei riidassa ja kateudessa. Rooma 13.13 ütleb, että või kõndige oma usu teed siis nagu reeglite kohaselt, mitte riieldes või kadedustundes. Ja sitten Pietari kirjoittaa 1 Pietari 2.1. Pankaa siis pois kaikki, pankaa siis pois kateus ja kaikki panettelu. Ja esimese Peetruse 2 ütleb, et heitke ära igasugune kadedus ja panettelu. Vist üksteise, ja üksteisest halva rääkimine. Niin, kyllä Paavali ja Pietari ovat antaneet näitä ohjeita seurakunnille. Ja niin me näemme, että Paulus ja Petruskin, nad on kogutusella selliseid juhtnööri just antnut. Silloinkin jo alkuseurakunnassa oli kateutta ja riitelyä. Ka alkukogutuses oli kateutus, oli tyli. Ja puhuttiin pahaa toisesta. Ja räägit yksteisestä halpa. Ja ihan varmasti tänäkin päivän me tarvitsemme seurakunnissa. Ja ka täitsä kindlat vajame seda noomimist ka praeguses kogutuses. Kun parannuksen tekoa näistä asioista. Et meiltä parantata nendestä. Ja kateuden, jos me saadaan kateus kitkettyä pois keskeltämme, niin silloin syntyy todellinen yhteys. Kui me nyt saamme selle kateduse välja juurida eneste keskeltä, siis alle synnyt tõeline yhtsus. Ja tämmöinen yhteys on taas sitten semmoinen Jumalan rakentama linnake meidän keskellä. Ja se yhtsus nyt on järjekordne Jumala kants meidän keskellä. Sieluvihollinen yrittää kaikilla tavalla hajottaa ja jakaa puolueisiin ja tehdä tällaista. Kurat teeb kõik, et inimesi kuidagi eristada, jagada gruppideks, et tuua lõhesid. Se on vihollisen työ saadakseen hajaannusta aikaan. See on tema töö, sest et ta tahab võimalikult palju eraldada ja lahutada. Jumalan sana sanoo, että jos talo riitaantuu itsensä kanssa, niin se hajoaa. Ja Jumala sana ütleb ka seda, et kui mingisugune hoone või kooslus on üks omavahel riius, siis see hävib. Sen takia meidän on niin tärkeä Jumalan huone pitää yhtenä. Ja nõnda peab Jumala koda olema ühtsuses. Olla nöyryydessä ja olla yhteydessä. Alandlikkuses ja ühtsuses. Niin silloin vihollinen ei voi tehdä meidän keskellä työtä. Siis kurat ei pääse oma tööt tekemään meidän keskellä. Koska Jumala on kutsunut meidät yhteen. Sest Jumala on kutsunut, että me oleksimme yhdessä mielessä. Meidän täytyy pysyä yhdessä. Vihollinen on se, joka meidän täytyy ajaa pois. Ja me ei peame hoitma kokku. Ja se, kelle vastu me peame pyöramaan, kurat. Ja jos meidän keskuuteen nyt rakentuu tämmöinen nöyryyden linnake. Kui nyt kogutuse keskelle tõuseb selline alandlikkuse kants. Silloin Jumalan pyhä henki voi voimallisesti liikkua meidän keskellä. Siis Jumala pyhä vaim saab väga võimsalt liikkuda inimeste keskellä. Ja jos me olemme yhtä. Ja kui me hoiame kokku, kui me olemme ühemeelsed. Silloin me olemme voimalliset Herrassa. Ja siis me olemme tugevad Issandus. Jeesus rukoili Isää, että me olisimme yhtä. Jeesus palvetas Jumala poole, että tema järgijät oleksid yks. Ja hän jopa rukoili, että me oltais täydellisesti yhtä. Ja ta palvetas isegi nii, että nad oleks nagu täielikult yks. Tulee jo ajatus, että oliko Jeesus jotenkin vähän liian fanaattinen tai idealistinen. Tekib selline mõte, että äkki Jeesus nyt pingutas üle, läks liiga fanaattiseksi selle palvega. Koska se tuntuu melkein käsittämättömältä, että me voitais olla täydellisesti yhtä. Sest vaadates niimoodi tuntub täiesti saavuttamattu se, että me võiksime täiuslikult üheks saada. Mutta Jumala on kumminkin nyt valmistamassa Jeesuksen morsiusseurakuntaa. Aga Jumal praegu valmistab ette Jeesuse pruuti. Ja mä luulen, että nyt on tämä lopun aika seurakunnan historiassa tulee olemaan sillä tavalla erikoista. Ja mä usun, että siinä lõppuaegadel se koguduse ajalugu saab olema täiesti erilinen. Että Jumala on tuomassa seurakuntaa pään Jeesuksen Kristuksen alaisuuteen. Että Jumala nagu toob koguduse selle pea Jeesuse Kristuse allugusse täiesti. Että me muodostamme oikein todella yhden ruumiin. Et tekibki tõesti se yksi ihu. Jeesuksen pään alaisuudessa. Jeesuse pea allumisessa. Jossa jokaisella on oma paikkansa ruumiissa. Kun sikal yhdellä on ihus oma koht. Ja että me opimme yhdessä liikkumaan pään tahdon mukaan. Ja me opimme kõik koos liikkumaan just niin, kuin pea juhib.
yhdessä palvelemaan ja toimimaan, tavoittamaan tämä ulkopuolella oleva maailma ja ihmiset. Yhdessä koos teenima ja jõudmaan selle maailmaa inimesten ja kohtadeni. Sen takia hän oikein kutsuu meitä erityisesti yhteen ja yhteyteen. Ja sellapärast kutsutta meitä eriti yksi meiltä yhdeksi olemissa. Ja sitten kolmas tämmöinen vihollisen linnake helposti on kontrolli. Nyt kolmas kuraatisellinen kants on kontrolli. Ja tämä on myös sellainen asia, joka yleensä alkaa toimia, missä vaan ihmiset on yhdessä. Ja se on täpselt samamoodi asia, missä hakkab nagu tekkima ükskõik kuidas või kus on inimesed koos. Sielun vihollinen alkaa jollakin tavalla kontrolloida. Kuidagi hakkab hingevaenlane kontrollima. Voidakseen tuoda niitä omia, sitä omaa tahtoaan sinne. Että saaks omaa tahet, omaa asju sisse tuua. Ja ensimmäinen korintolaiskirja 7.23. Ensimmäisen korintossa 7.23 sanoo, älkää olko ihmisten orjia. Ytter, älkää olko ihmisten orjat. Ja toinen korintolaiskirja 3.17. Teine korintossa 3.17. Sanoo, sillä Herra on henki ja missä Herran henki on, siellä on vapaus. Ytter, et issand on vaim ja kus on issand vaim, siellä on vapautus. Ja Jesaja 52.2 sanoo. Jesaja 52.2. Irroita kahleet kaulastasi, sinä vangittu tytär Sion. Ytläb, et Sioni tytär vallantama kailast ne tahelat. Ja Jumalan sana puhuu paljon siitä, että ihmispelko panee ansan. Piiber räägib palju ka sellest, et kui me kardame ihmise, siis see teeb, valmistab meile sellised lõksud. Ja että meie ei tulisi olla ihmisten orjia. Et meil ei, me ei peaks mitte kuidagi olema inimeste orjat. Ja mitä enemmän me jokainen olemme niinku kiinnitetyt Kristukseen. Ja mitä rohkem iga yks meist on kiinnitetud Kristusesse. Ja mitä enemmän me tunnemme Jumalan sanaa jokainen henkilökohtaisesti. Mitä paremmini iga yks yksikult me tunnemme Jumalan sanaa. Sen enemmän meillä on se vapaus pyhässä hengessä. Seda rohkem on meil vapautus pyhässä vaimussa. Me on niinku ihmisten mielipiteiden varassa. Me ei rippu enam siis selliste inimeste arvamuste nöörite küljes. Vaan meille tulee niinku Herran pelko. Vaid meie peale tuleb Jumala kartus. Ihmispelon sijaan. Inimeste kartuse asemel. Kun me tiedetään, mitä Jumala on sanonut. Ja kui me teame, mitä Jumala öelnud on. Kun me tunnemme hänen sanansa. Kui me tunnemme tema sana. Silloin me tiedämme hänen mielipiteensä asioista. Ja siis me teame ka, mitä Jumala arvab asjadest. Ja kun me yhdessä jokainen tunnemme sanan. Ja kui me kõik yks haaval tunnemme Jumala sõna. Silloin hän pääsee meidän keskellämme vaikuttamaan sitä hänen tahtoaan. Ja siis Jumal saab toimida, saab mõjuda meie keskel ja teha oma tahte kohaselt. Ja silloin on vaikeampi kenenkään ihmisen alkaa kontrolloida tai vihollisen alkaa kontrolloida. Ja siis on väga raske mingisugusel inimesel hakata protsesse ja asju kontrollima või hingevaenlaselt seda teha. Ja meidän tulisi oikein rukoilla sitä, että Jumala antaisi meille armon oikein lukea ja sanaa, että Kristuksen sana olisi elävänä meissä. Ja me peaksime paluma Jumalalt seda armu, et Jumala sõna võiks olla ja mõjuda meie keskel. Et me voitais yhdessä olla siinä pyhän hengen vapaudessa. Et me võiksime kõik koos olla selles pühavaimu vapaduses. Ja tuntea Herra. Ja kogeda Jumalat. Ja iloita yhdessä siitä pyhän hengen vapaudesta. Ja rõõmustada sellest pühavaimu vapaudusest koos. Siellä, missä on pyhän hengen vapaus. Sest seal, kus on pühavaimu vapaudus. Niin siellä pyhä henki voi liikkua voimallisemmin. Ja seal saab ka pühavaim liikkuda väga võimselt. Ja voi enemmän tapahtua Jumalan ihmeitä ja voimallisia tekoja. Ja rohkem Jumala imesid ja vähe tegusid saab sündima. Sitten neljäs tämmöinen vihollisen linnake on pelko. Nyt neljäs selline kuradi kants on hirm. Ja Jeesus aika paljon nuhteli siitä opetuslapsia niin kuin pelosta, että miksi te pelkäätte? Jeesus päris paljon nagu riides oma jüngritega, että mistä pärast te kardate? Ja pelko on usein yhteydessä myös epäuskoon. Sageli on hirm seotud siis uskmatusega. Ja pelon ja epäuskon takia ei Israelin sukukunnat uskaltanut mennä ottamaan sitä luvattua maata omakseen. Hirmu ja uskmatuse tõttu ei suutnud Israelin rahvas saada kätte tõotatud maad. Kun he katsoivat itseensä. Sellepärast, et nad vaatasid ise enda peale. Mut Kaaleb ja Joosua, jotka oli rohkeita. Aga Kaaleb ja Joosua, kes olid julged. He halus ottaa omakseen Jumalan antamat lupaukset. Nemad tahtsid kätte saada Jumalan antud tõotused. Sen takia, et he ei katsonut itsensä, vaan he katsoi Jumalaa. Ja just selle tõttu, et nad ei vaadanud ise enda peale, vaid nad vaatasid Jumala peale. Ja Jumala on rakkaus myöskin. Ja Jumala armastus ka. Ja jos me tunnemme Jumalan rakkauden. Ja kun me tunnemme seda, kun me oleme kokenut Jumalan armastust. Niin me ei tarvitse pelätä. Siis me ei pea kartma.
Jumalan armo ja rakkaus karkottaa meistä pelon. Jumala armo ja Jumala armastus, se paneb nagu hirmu põgenema meie seest. Ja tuo meille sellaisen varmuuden ja levon. Ja toob meille selli sisemise kindluse, toob hingamise. Ja turvallisuuden. Ja turvallisuse. Et hän on meidän kanssamme. Teadmise sellest, et Jumal on meiega. Herra Jeesus itse rakentaa huoneensa. Ja et issand ise ehitab oma kogudust. Ja hän on se ylipaimen. Ja tema on se peakarjane. Ja hän vartioi meitä. Ja tema valvab meid. Ja johdattaa meitä. Ja tema juhib meid. Ja silloin me saadaan olla turvallisella mielellä. Ja siis me võime täiesti muretult olla või selles mõttes turvatud olla. Kun me etsimme häntä ja rukoilemme. Kui me otsime teda, kui me palvetame. Niin hän johdattaa ja varjelee ja suojelee. Siis ta juhatab, ta varjab meid ja kaitseb meid. Toinen Timoteus 1:17. Teise Timoteus 1:17 sanoo, että Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman. Ütleb, et Jumala ei ole meille annut kartuse vaimu, vaid väe vaimu. Siis pelkuruuden henki on sieluviholiselta. Kartuse vaim tuleb kuradelt. Se ei ole Jumalalta. Se ei tule Jumalalt. Ja Matteus 8:26. Matteus 8:26. Jeesus sanoo, te vähäuskoiset, miksi olette pelkureita? Ütleb Jeesus, te nutrausulised, miksi te kardate? Jeesus jopa sanoo välillä, että kuinka kauan mun täytyy kärsiä teitä. Ja Jeesus ütleb vahepeal isegi seda, et kui kaua ma pean teiga kannatama. Jeesuskin jo kaipas takaisin taivaaseen. Mitä? Jeesuskin jo kaipasi takaisin taivaaseen. Jaa, se oli se kohta, kun Jeesus ilmselt tahtis jopa takaisin taivaaseen jõuda. Mutta armahtakoon hän meitä. Aga õnneks ta andis armu. Ja olgu kärsivällinen meidän kanssa. Ja olgu ka meiega kannatlik. Ja niin hän onkin. Ja ta on. No sitten toinen aikakirja 22:13. Toinen aikakirja. Anteeksi, ensimmäinen aikakirja 22:13. Ensimmäinen ajaraamat 22:13. Sanoo, ole luja ja rohkea, älä pelkää, äläkä arkaile. Ütleb, et ole vapper ja tugev, ära karda ja ära tunne hirmu. Ja monessa kohtaa raamattua Jumala sanoo meille, et ole rohkea. Väga mitmes kohas ütleb Jumal meile, ole julge. Älä pelkää, älä ole rohkea. Ole julge. Ja Joosualle Jumala sanoi, että ole hyvin rohkea. Joosualle ütles Jumala, ole väga julge. Ja mä koen täällä, kun mä olen ollut nyt teidän kanssa tässä, tämä on kolmas päivä. Kun mä nyt kolmantat päivä olen ollut siinä teidän keskellä, siis mä koken. Niin mä oikein koen, että Jumalan henki haluaa rohkaista teitä. Entä sees, et Jumala vain tahab julgustada teid. Haluu nostaa teitä. Ta tahab teid üles tõsta. Ja rohkaista teitä. Ja julgustada. Hän sanoo teille, et ole vaan hyvin rohkea. Ja öelda teille, olge väga julge. Älä pelkää, vaan usko ainoastaan. Ärge kartke, vaid uskuge. Minä olen sinun kanssasi. Minä olen sinuga koos. Minä en ole jättänyt sinua orvoksi. Ma ei ole jättänyt sinut orvuksi. Vaan mä olen antanut pyhän henkeni sinulle. Vaid ma olen annut sulle pyhä vaimu. Hän on oleva sinussa aina. Ja ta on kogu aeg sinu sees. Perille asti. Kuni lõpuni välja. Eikä ole koskaan jättävä sinua. Ja jätä sinut kunagi. Hän on sinun auttajasi. Ta on sinu aitaja. Ja hän on sinun puolustajasi. Ja ta on sinu kaitsija. Laita kaikki pelko pois. Pane nyt kõik see hirm kõrvale. Ja uskalla nostaa pääsi ja olla rohkea, olla kirkas. Ja usalta nii palju ja ole julge nii palju, et sa tõstad oma pea üles. Sitten viides tällainen linnake, jota vihollinen pyrkii rakentamaan ja erityisesti seurakuntiin. Ja se viies kans nyt, mitä kurat ehittäb ja eriti kogudustesse, on uskonnollisuus. Uskonnollisuus on tämmöinen niin kuin farisealaisuus, tämmöinen muotojumalaisuus. On siis jah, religioonivaim võibolla, öeldakse meil. Religioosus ja usklikkus, selle sana negatiivses mõttes. Heistä tässä toinen Timoteus 3:5. Teise Timoteus 3:5 sanoo näin, että heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Yhdeltäkse niimoodi, että neissä on jumalakarttusen näku, aga nad salgavat tema väe. Ja tästä sana sanoo, että sen kaltaisia karta. Ja yhdeltäkse, että selliseid tuleb kartta. Ja Markus 3:5. Markus 3:5 kerrotaan Jeesuksesta. Öeltäkse Jeesuse kohta, että hän loi vihassa silmänsä heihin, eli fariseuksiin. Ütleb, et ta nagu vihaga vaatas fariseride peale. Että tämmöinen uskonnollisuus, niin kuin muotojumalisuus. Sellinen negatiivinen usklikkus, sellinen nimekristlus. Niin kuin tekopyhyys. Sellinen võltspühadus. Se on valheellista. Se on valeli. Ja se on niin kuin semmoista ylpeyttä. Ja se on takan uhkus. Koska me ei voida ihmisinä täyttää lakia tai
Sest inimestena me ei suuda Jumala seadust täita. Ja me ei voida niin kuin ihmisinä tehdä niitä asioita, jotka on Jumalan asioita. Ja me inimestena ei saa tehdä neid asju, mitä Jumal teeb. Me ei voida ottaa sitä pään paikkaa. Me ei voi seda pea kohta võtta enesele. Me ei voida hyljätä sitä kulmakiveä. Me ei saa seda nurkakiviä kõrvale lükata. Kun me rakennetaan. Kui me ehitame. Niin me ei voida, niin kuin rakentajat hylkäs kulmakiven. Me ei voi oma usuhoonet ehitada niimoodi, et me nurkakivi lükkame kõrvale. Et he hylkäs pään. Et me nagu pea paneme kõrvale. Ja ottivat itse sen pään paikan. Ja ise ronime sillä pea kohale. Niin kuin fariseukset sanoi Jeesukselle. Niin nagu fariserit ütlesid Jeesusele. Että kuka sinulle on antanut tällaisen vallan? Et kes sulle on selle meelevalla antanut? Millä vallalla sinä tällaista teet? Missuguse meelevallaksa teet neid tegusid? Ja ihan vois lukea heidän ajatuksensa. Ja niin nagu võis lausa kuulda nende mõtteid. Ihan niin kuin he ajattelisivat, että koska me emme ole sitä sinulle antaneet. Sest nad umbes nagu mõtleksid lausa niimoodi, et ega meie pole sulle annud seda kohta. He ihmetteli, et kuka on tämä. Ja see pani neid imestama, et kes see siis selline on. Jota me emme ole. Keda meie pole valinud. Suositelleet ja nostaneet ja lähettäneet. Tõstnud sellesse kohta või läkitanud sinna. See kuvastaa sitä, et he oli ottanud niinku pään paikan. See annab nüüd pildi sellest, et variserid ise olid tõstnud ennast selle pea otsustaja kohale. Jumala oli lähettänyt Jeesuksen. Aga Jumala oli see, kes Jeesus oli läkitanud. Ja Jumala on edelleenkin tänäkin päivänä se lähettäjä ja tekijä, joka tekee niitä ja asioita. Jumala on tänaseni see, kes läkitab, kes teeb asju. Ja sen takia me ei saatas tyytyä sellaiseen vaan pelkkään muotojumalisuuteen. Ja sellepärast me ei tohi rahulduda sellise võltsvagadusega või näilise usklikusega. Vaan meidän tulisi etsiä elävää Jumalaa. Vaid me peame otsima elävät Jumalat. Vaikka se tuntuu niinku helpommalta tyytyä vaan tähän niinku sellaiseen, että kunhan meillä on nyt edes kaikki sen muoto, miten me tiedetään, että pitää tehdä. Kuigi tegelikult on mugavam ja rahulikum, kui väljaspool paistab, et me teeme kõike seda, mida tuleb teha, meil see kest on nagu olemas ja õige näoga. Ja see on tietenkin hyvä, et me tehdään niin kuin tulee tehdä. Ja on tegelikult ju hea, kui me teeme neid asju, mida tuleb teha. Mutta meille tulisi kuitenkin olla sitä Jumalan janoa ja kaipausta. Aga meie sees peab olema janu Jumala järele, igatsus tema järele. Että me ei saatais tyytyä pelkkään meidän niin kuin siihen muotoon. Et me selle vormiga pelgalt ei rahulduks. Vaan meidän tulisi uskoa, että Jumala on elävä Jumala. Vaid meil tuleb uskuda, et see Jumal, keda me teinime, on elav Jumal. Ja hän haluaa ilmestyä meidän keskellä. Ja ta tahab ennast ilmutada meie keskel. Ja meidän tulisi alkaa oikein etsiä häntä. Ja meil tuleb õppida või hakata otsima teda. Et hän voimassaan ilmestyisi meidän keskellä. Et ta tuleks oma väes meie keskellä. Koska hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sest ta on täpselt see sama eile, täna ja igavesti. Josta Raamattu sanoo, että hän tekee ihmeitä ilman määrää. Piibel ütleb, et ta on see Jumal, kes teeb imesid ilma lõputa. Jos me ajatellaan tätä lopun aikaa nyt. Kui me nyt mõtleme lõpuaegadele. Niin me nähdään, että tuolla muissa maanosissa, Afrikassa, Aasiassa, jopa Kiinassa, Amerikassa. Näemme, kuidas mujal maailma paikades, Afrikassa, Aasias, isegi Hiinas. Me kuullaan sieltä paljon enemmän Jumalan ilmestymistä. Me kuulemme sõnumeid sellest, kuidas Jumal on ilmutanud ennast. Kuin Euroopassa. Ja seda palju rohkem kuin Euroopas. Ja näin varmasti on, että kun Eurooppa tuli ensimmäisenä, sai ensimmäisenä evankeliumin. Ja ilmselt on nii, et kuna Eurooppa kuulis esimesenä evankeliumi sõnumit. Niin nyt me ollaan niin paatunut maanosa, et me ollaan viimeisenä. Et me oleme nyt nii paatunut vahepeal, et me järgmise osa saame viimasena. Ja on paljon uskonnollisuutta Euroopassa. Euroopassa on väga paljon seda nime Kristust. Ihan niin kuin me oltaisiin jotenkin tultu niin epäuskoisiksi ja väsyneiksi. Niin nagu me oleks muutunut niivõrd uskmatuks ja nii väsinutaks. Et me ei enää jakseta uskoa. Et me lihtsalt ei jaksaki enam uskota. Et Jumala haluaa tehdä ihmeitä tänäkin päivänä ja ilmestyä voimassa. Jumal tahab imesid teha ka tänapäeval ja ilmuda oma väes. Ja meidän tulisi tehdä parannusta tällaisesta. Sellisest suhtumisest peaksime tegema meeleparandus. Ja Jumalalta oikein rukoilla armoa. Ja paluma Jumalalta armoa. Et me saatais oikein jano ja nälkä. Et annaks meille selle janu, et annaks meille etsiä selle nälkä. Et teda otsida. Niin kuin Jaakob etsi häntä. Niin kuin Jaakob otsis Jumalat. Jumalan sana sanoo, että kansa, joka Jaakob, kansa, joka etsii minun kasvojani. Jumala sana ütleb ka, et Jaakob, et rahvas, otsige minu palet. Ja Jaakob
etsi Jumalaa niin, että hän sanoi, että mä en päästä sinua ennen kuin siunaat minua. Kuidas Jaakob otsis, ta hoidis Jumalast kinni ja ütles, et ma ei lase sind lahti ennen kuin sa õnnistad. Ja mä uskon, että Jumala kutsuu Euroopankin seurakuntia. Ja mä usun, että Jumal kutsub ka kõiki Euroopa kogudusi. Palaamaan takaisin siihen ensirakkauteen. Et tulema takaisin selle esimese armastuse juurde. Kaikesta tästä paatumuksesta ja luopumuksesta ja väsymyksestä. Kõigest sellest paatumisest, kõigest sellest allaantmisest, kõigest väsimusest. Tulla takaisin jälleen uskomaan, etsimään elävää Jumalaa. Tulla takaisin usu juurde, tulla otsimaan ja janunemaan Jumalaa. Ja mä uskon, että Jumala haluaisi seurakunnissa tänä päivänä Euroopassa oikein synnyttää kunnollisen rukousherätyksen. Ja mä usun, että Jumala tahab tänä päivänä Euroopan kogudustes äratada üles ühe palvee sellise igatsuse. Et me alettais taas oikein kunnolla järjestää kunnollisia rukouskokouksia. Et hakkame korraldama taas selliseid õigeid palvekoosolekuid. Vanhan ajan rukouskokouksia. Selliseid vanaaegseid palvekoosolekuid. Mä kuulin, että tämä kirkko on rakennettu 80 vuotta sitten. Mä kuulsin, että se kirikko on ehitatud 80 aastat tagasi. Ja täällä oli silloin herätys. Ja siis oli siinä äratus. Ja mä oon ihan varma, että jos me saatais sielumme silmillä nähdä ne rukouskokoukset silloin. Ja mä olen täitsä kindel, että kun me oma vaimusilmatega võiksime tolleaegset äratuskoosolekut nähdä. Niin siellä varmaan huudettiin Herran puoleen ja rukoiltiin koko sydämestä. Kyllä, kuva hälega hyytti Jumala puoleen ja palvetati koko sydämestä. Mun oma seurakunta Suomessa Porvoossa. Minun enda kotukogutus Porvoossa Suomessa. Siellä Vuolahdessa on myös 80 vuotta Vuolahdessa, se on 80-aastainen. Ja siellä on myös rakennettu tämmöinen puukirkko silloin 80 vuotta sitten. Ja ka siellä on täpselt sarnan sellainen puukirik ehitatud 80 vuotta takaisin. Koska siellä oli myös silloin suuri herätys. Sest just siellä oli ka äratus. Koko se kylä tuli silloin uskoon. Terve kylä tuli, se sai usulle. 16 kilometriä Porvoosta sinne merelle päin. Se on natuke merepoole, 16 kilometriä Porvoosta. Ja me ollaan myös siellä nyt alettu oikein etsiä Jumalaa jälleen. Ja me olemme nyt siellä alkaa hakannut jälleen Jumalat etsimään. Ja alettu rukoilla, että Jumala anna jälleen meille herätys. Ja olemme hakannut palvettamaan, että Jumala anna meille taas jälleen ärkkäminen. Sinä Jumala et ole muuttunut. Ja sest Jumala sinä ei ole muuttunut. Sinä olet sama. Sinä olet se sama. Sinä haluat tänäkin päivänä pelastaa sieluja. Sinä tahat ka tänään päästä hinki. Parantaa sairaita. Parantata haikeit. Vapauttaa pahoista hengistä. Vapastata kurjatest vaimut. Vaikuttaa voimassasi meidän keskellä. Tuo muutukset oma väe läbi meie keskel. Anna jälleen meile armo. Anna meile taas seda armo. Etsiä sinua niin kuin Jaakob. Et me võiksime otsida sind nagu Jaakob. Et me tulisimme yhteen rukoilemaan. Et me tuleksime kokku ühel meelel palvetamaan. Ja ottaisimme sinusta kiinni. Ja hoiaksime sinust kiinni, haaraksime kiinni. Emmekä päästäisi ennen kuin sinä ilmestyt meidän keskelle. Ja ega laseks lahti ennen kuin sa ilmutat ennast meie keskelle. Ennen kuin sun tulesi syttyy ja leviää. Ennen kuin Jumala tuli syttib ja levib. Jeesus sanoi, kuinka paljon minä toivonkaan sitä. Jeesus ütleb, kui palju ma igatsen seda. Että se tuli, jota mä oon tullut sytyttämään. Että se tuli, mitä mä tulin syyttämään. Että se syttyisi ja leviäisi. Että se jopa oleks syytätyt ja että leviksi. Herra Jeesus odottaa sitä meitä. Jeesus, Isän Jeesus odottaa sitä meidän kesken. Ei tyydytä enää pelkästään muotoon. Et me ei saa rahulduta enää selle välisvormiga. Vaan aletaan etsiä häntä. Vaik me peame hakkama otsima teda. Koska hän rakastaa meitä. Sest armastab meitä. Me olemme hänen kansansa. Me olemme tema rahvas. Me olemme hänen ruumiinsa täällä maan päällä. Me olemme tema ihu siin maa peal. Hänen kaikki toivonsa ilmestyy. Me olemme tema lootus, kõik see, mille kaudu tema on meissä. Ja see on meis kinni. Sinussa ja minussa. Sinu ja minu kaudu. Meissä on hänen henkensä. Meis on tema vaim. Ja Herra, antakoon meille oikein armon tehdä parannus. Ja antako Isän meille armo tehdä yksi meille kaikista parannus. Kaikista näistä asioista. Meiltä parantata kõikidest nendest asjadest. Ja tässä niin kuin, tämä uskonnollisuuden vasta linnake, niin kuin Jumalan linnake. Nyt se näillise usklikkuse, siis vastaskants, se Jumalakants koguduse keskellä. On totuus. On tõde. Totuuden linnake. Se on tõekants. Jumalan sanan totuus. Jumala sana tõde. Ja pyhä henki on totuuden henki. Ja pyhä vaim on tõe vaim. Meidän Jumalamme on kokonaan niin kuin totuutta. Meidän Jumala on yleni tõde. Ja kaikki pimeyden valta perustuu valheisiin. Koko pimetusen jout on rajattu valetelle. Ja me saadaan uskoa tämä Jumalan sanan totuus siitä, että kuka Jumala on. Ja me saamme uskota sitä Jumalan sanaa. Tõde selle kohta, kes Jumala ja on. Se totuus, että hän on luvannut ilmestyä niille, jotka etsivät häntä. Ja seda tõde ka, että on lubanut, ta on tõotanud ilmutada ennast neille, kes teda otsivat. Hän on sanonut, että niiden ei tarvitse pettyä. Ta ütleb, et need ei pea pettuma. Jotka häntä etsivät. Kes otsivat teda. Et me saadaan uskaltaa. Ja me võime julgeta seda teha.
Sitten vielä katsotaan yksi raamatun paikka, Kolossalaiskirje 1. Kolossakirja ensimmäistä peatykki. Siellä mitä Paavali kirjoittaa kolossalaisille. Se on se, mitä Paulus kolossalaisille kirjoittaa. Kolossalaiskirje 1 ja sieltä, jos sä luet jakeet 24. Ensimmäinen peatyk, salmit 24-29. Kuni 29. Nyt ma rõõmustan oma kannatustest teie pärast ja oma ihus ma täidan puuduvat osa Kristuse kannatustest, tema ihu, see tähendab koguduse heaks, kelle teenriks ma olen saanud Jumala korralduse järgi, mis mu kätte on antud teie heaks, et teile täielikult kuulutada Jumala sõna. Seda saladust, mis oli varjatud endiste aegade ja sugupõlvede eest, nüüd aga on avaldatud tema pühadele, kellele Jumal tahtis teada anda, mis on selle saladuse kirkuse rikkus kõigi rahvaste seas, see on Kristus teie sees kirkuse lootus. Me kuulutame teda, manitsedes iga inimest ja õpetades iga inimest kogu tarkuses, et seada iga inimest Jumala ette täiuslikuna Kristuses. Selleks ka mina näen vaeva ja võitlen tema jõutoimel, mis minus on tegev väega. Aamen. Aamen. Tässä nähdään, miten Paavali taisteli seurakunnan puolesta. Se on nyt näide sellaista, kuidas Paulus võitles koguduse eest. Kaikkien seurakuntien puolesta. Kõikide koguduste eest. Ja tuossa jakeessa 28. Ja selles 28. salmis. Hän sanoi, että neuvoen jokaista ihmistä. Õpetades iga inimest. Opettaen jokaista ihmistä. Õpetades iga inimest. Asettaakseen esiin jokaisen ihmisen täydellisenä Kristuksessa. Et seada iga inimest Jumala ette täiuslikuna Kristuses. Ja mä ajattelen, että tässä on seurakunnan salaisuus. Ja minä arvan, että siinä on koguduse saladus. Jokaisessa ihmisessä. Igas inimeses. Jokaisessa seurakunnan jäsenessä. Igas koguduse liikmes. Ja kun me rukoilemme jokaisen puolesta. Ja kun me palvetamme iga koguduse liikmeestä. Rukoilemme toistemme puolesta. Palvetamme yksteiseest. Rakastamme jokaista seurakunnan jäsentä. Arvostamme iga koguduse liiget. Kunnioitamme jokaista seurakunnan jäsentä. Ja austamme iga koguduse liiget. Otamme jokaisen seurakunnan jäsenen vastaan. Ja aksepteerimme iga koguduse liiget. Että me olemme yhdessä muodostamme Kristuksen ruumiin. Aksepteerimme seda, että me kõik yhdessä koos muodostamme selle Kristuse ihu. Se on se salaisuus. Se onkin se saladus. Että seurakunta voi olla täynnä Jumalan armoa ja rakkautta. Et kogudus võib olla täis Jumala armu ja armastust. Katsotaan vielä Efesolaiskirje 4. Vaatamme ka Efesolaiskirjan 4. peatykki. Ja sieltä jae 16. Ja salm 16 sieltä. Ja, tai 15 ja 16. 15-16, 14 peatükist. Vaid et me tõtt rääkides armastuses kasvaksime kõigiti selle sisse, kes on pea, Kristus. Temas on kogu ihu liidetud kokku ja hoitakse koos kõigi üksteist toetavate liikmete abil, nii nagu on iga üksik liikme ülesanne. Sel viisil saab ihu kasvujõu iseenese ülesehitamiseks armastuses. Tässä sanotaan, että Kristuksen ruumis kasvaa rakentuakseen rakkaudessa sen voiman määrän mukaan, mikä kullakin osalla on. Ja siinä öeldakse, että Kristuksen ihu kasvab armastuses just sellel määral, mis on nagu iga liikme se kasvaminen. Jokaisella osalla, jokaisella seurakunnan jäsenellä, jokaisella ihmisellä on oma osansa seurakunnan rakentamisessa. Igal inimesel, igal koguduse liikmel on oma osa selles ülesehitustöös. Jumala on koonnut lauman. Jumala on se, kes on karja kokku kutsunut. Jeesus sanoi, että Jumalan edessä hänelle on annettu se, ettei hän kadottaisi yhtäkään niistä, jotka Jumala on hänelle antanut. Jeesus ütles, että Jumala ees on talle antud see ülesanne, että yhtäkin nendest Jumala karjaliikmetest ei kaotaks, kes talle on antud. Mä uskon, että myös nyt jokaiselle paimenelle Jumala on antanut lauman. Ja mä usun, että igale karjaselle on Jumala antanut tema karja. Ja hänellä on se lauma hoidettavana, jonka Jumala on hänelle antanut. Ja se karjane peab hoolitsema selle karja eest, mille Jumala talle antanut on. Ja Jumala on antanut myös sitten paimenen avuksi nämä muutkin palveluvirat. Ja sellelle karjaselle abiksi on Jumala antanut ka need teised teenimisametit. Jos puhutaan siellä
Efesolaiskirjeen 4:10. Ka räägitakse Efesuse 4:10-11. Mutta nyt tämä pääasia on se, että koko lauma. Aga pääasia on se, että koko se kari. Että Jumala haluaa, että jokainen ihminen. Että seal iga inimene. Seurakunnassa voitaisiin asettaa täydellisenä Kristuksessa. Kokutuse sees võiks olla asetettu täiuslikkuna Kristus. Hänen eteensä. Jumala ette. Ja tätä pyhä henki haluaa meidän keskellä tehdä. Ja seda tahab pyhä vaim teha meie keskellä. Ja meillä jokaisella on siinä oma osamme. Ja meillä igalühel on oma osa teha sellest. Jumala on antanut myös armolahjoja kaikille uskoville. Jumala on antanut ka armuante kõikidele usklikele. Ja me saadaan rukoilla niitä. Me saamme neid juurde palvetada. Ja anoa kaikkea sitä hyvää, mitä Jumala meille haluaa Kristuksessa antaa. Me saamme paluta talt kõike seda head, mitä Jumala meille Kristuses on annut. Että me jokainen seurakunnan jäsen. Et iga koguduse liike. Voisimme omalta osaltamme rakentaa seurakuntaa. Saaksimme tehdä selle oma osa selles ylösehitustöös. Tuoda antaa sen, mitä meille on annettu. Et me oleksimme võimelised antma seda, mitä meille on antud. Lahjaksi me olemme saaneet lahjaksi. Ja me olemme saanut selle kinkitusena ja me annamme selle ära kinkitusena. Meidän oma perheemme, meidän seurakuntaperheemme. Oma pere, meie koguduse pere. Rakentamiseksi. Ylösehittämiseksi. Amen. Amen. Olkaa siunatut. Olkaa ennistetut. Amen. Rukoillaan myös. Nousetaanko yhdessä? Teusamme ylös. Halleluja, kiitos Isä. Kiitos sulle Jumala. Isä, kiitos, että me saadaan nyt sinun perhekuntanasi nousta ylös sinun eteesi. Tänu sulle, että me sinun perhekunnan Isän saamme tousta ylös sinun ette praegu. Ja kiitos Isä, että mä saan siunata tätä sinun seurakuntaasi. Ja tänu sulle Jumala, että me saamme õnnistada seda sinun kokutusi. Ja Isä, me rukoilemme, että sä oikein voimallisesti ilmestyisit tässä seurakunnassa. Ja me palumme Jumala, että sä väga väeliset võiksid ennast ilmutada selle kokutuse keskel. Kiitos Isä, että Herra Jeesus, me haluamme ottaa huomioon sinun sanasi, mitä sinä seurakunnille puhuit. Isä, me tahamme tähele panna seda sõna, mitä sä kokutusella olet öönnud. Jeesus, sinä nuhtelit siellä seurakuntia siitä, että ne sietivät vihollista keskellään. Isä, sinä riitesit oma järgijatega sellepärast ja kokutustega, kes talusid kurja enese keskel. Ja me anomme nyt tämän seurakuntamme puolesta. Ja Isä, nyt me anumme sinut selle kokutuse pärast. Pyhä henki, sinä, joka olet totuuden henki. Pyhä vaim, sinä, kes sä olet tõe vaim. Paljasta oikein meille kaikki ne linnakkeet, mitä vihollinen on täällä yrittänyt rakentaa. Paljasta palun kõik need kuratikantsid, mitä ta on siin koguduse keskel püüdnud ehitada. Ja auta meitä käymään taisteluun vihollista vastaan. Ja aita meid võitlemaan selle vaenlasega. Koska Jeesus, me emme halua sietää vihollista keskellä. Isä, sest me ei kavatse, me ei taha taluda kuratit enti koska keskel. Me olemme sinulle erotettu seurakunta. Sest me olemme sinulle eristatud kogudus. Me olemme, sinä olet lunastanut meidät, Isä, poikasi verellä omaksesi. Sinä olet meid lunastanut enese omaks oma poja vere kautta. Sinä olet siirtänyt meidät pimeyden vallasta Jeesuksen Kristuksen valtakuntaan. Sä olet meitä tustut pimeyden kuninkriikistä oma valkuse kuninkriikki. Eikä vihollisella siellä saa olla mitään sijaa. Ja kuratille ei saa olla seal mitte mingisugust temaa. Auta meitä Herra nousemaan taisteluun pimeyttä vastaan. Isänt, aita meitä ylös tõusta võitlema pimeydusega. Niin, että kaikki vihollisen linnakkeet tässä seurakunnassamme sortuisivat maahan. Et kõik need kuratikantsid meie koguduses võiksid saada purustatud. Ja Isä, vahvista sinä sinun linnakkeesi meidän keskellä. Isä, te ehitä ylös, teet tugevaksi sinun kantsit meidän kogutuses. Vahvista Herra nöyryys. Isä, teet tugevaksi alandlikkus. Yhteys. Yksi oleminen. Vapaus pyhässä hengessä. Vapautus pyhässä vaimus. Rohkeus. Julkus. Ja totuus. Ja tõde. Että me uskoisimme sinun totuuden sanasi. Että me usuksimme sinun tõe sõna. Että sinä yhä tänä päivänäkin. Että sinä teet ka tänasel päeval. Tahdot ilmestyä meidän keskellämme. Tahat ilmuttaa ennast meie keskellä. Tahdot pelastaa sieluja. Tahat päästä hinki. Parantaa sairaita. Terventätä haikeit. Vapauttaa pahoista hengistä. Vapaustata teemonitest. Ilmestyä meidän keskellämme. Ja ilmuttaa ennast meie keskellä. Herra, me kaipaamme sinua. Isän, me ikatsemme sinut. Kaipaamme sinua elävää Jumalaa. Me ikatsemme elävät Jumalat. Joka olet meidän isämme. Kes sä olet meie isä. Abba isä. Meidän Abba isä. Me olemme saaneet syntyä sinusta pyhästä hengestä. Me olemme voinut syntyä sinusta pyhästä vaimosta. Me olemme sinun lapsiasi. Me olemme sinun lapset.
Ilmesty voimallisesti meidän keskellämme. Ilmoitta ennast võimsalt meie keskellä. Ja anna meille armo jälleen, Herra. Ja anna meille taas armu. Saada herätys keskellemme. Et meie keskellä võiks tõusta ärkamine. Saada kokea herätys niin kuin täällä oli muinoin. Et me võiksime kokeda sellist ärkamist, mis oli siin varasti. Herra, anna meille rukouksen ja armon henki. Anna meille palvevaimu ja Isä, armuvaimu. Mä rukoilen, että sä kokoat täällä uskovia rukoukseen. Isä, mä palun, että sä kokuksit kokku siin usklikku palvetama. Että sä oikein synnytät voimalliset rukouskokoukset jälleen. Et sinä synnytät sellaiset võimsat palvekosoletukset. Että sinua alettaisiin pyhässä hengessä huutaa oikein, Herra. Et pyhas vaimus hakkataks sinu järelle hyytmään. Ja että sinä saisit ilmestyä voimallisesti. Ja sinä saaksit ilmuttata ennast väeliselt. Isä, mä haluan nyt rukoilla täällä jokaisen ihmisen puolesta. Ja Isä, mä palun praegu siin iga inimesen puolesta. Jokaisen seurakunnan jäsenen puolesta. Iga inimesen eest siin. Isä, että oikein kaikki se armo ja voima, mitä sinä olet itse kullekin antanut. Et koko se arm, koko se väki, mitä sä igalle yhdelle olet antanut. Voisi tulla tämän seurakunnan rakennukseksi. Saaks muuttuks selle koguduse ülesehituseksi. Mä annan, että sä täyttäisit pyhällä hengellä lisää vielä. Täitä veel inimesi pyhä vaimu. Anna armolahjoja. Anna armo ante. Ja anna armoa rohkeasti astua esiin ja palvella. Ja anna seda armoa, että ihmiset julkeasti astuvat esille ja teenivät. Ja kiitos, että mä saan siunata ja rukoilla seurakunnan paimenen puolesta. Ja Isän, tänu sulle, että mä saan palvettata selle kogutuse karjase pärast. Kiittää hänestä ja kaikesta armosta, mitä sä oot hänelle antanut. Tänata tema eest ja kogu selle armo eest, missä tema kautta olet annut. Ja myös kaikille palveluviroille, mitä sä olet antanut tähän seurakuntaan. Ja kõikite teenimisametite eest, missä siia kogutuse keskel olet kenelle pannut. Sä olet antanut apostolista ja profetallista kutsua. Kellele sä olet annut apostli, kellele olet annut profetti teenimisääni. Evankelistan tai opettajan kutsua. Evankelisti kutse või opettaja kutse. Kiitos, että he saavat yhdessä valmistaa sinun seurakuntaasi. Et sa nõnda, nad yhdessä koos saavat ehittää sinun kogutusta. Palvella sinun seurakuntaasi. Teenitä sinun kogutusta. Että he valmistuisivat palvelemaan kaikella sillä, mitä sä oot heille antanut. Ja että nad oleksid valmis teenima kõige sellega, mitä sinä neille olet antanut. Kiitos Isä myös sun enkeleistäsi, jotka palvelee tätä seurakuntaa. Jeesus, tänu ka ingliteist, kes teenivat sitä kogutusta. Ja Isä, mä rukoilen, että kaikki se kutsu ja suunnitelma, mitä sulla on tälle seurakunnalle. Ja me palvetamme, Issand, että sinun kutsuminen ja se plaan, mis sul selle kogutuse jaoks on. Että se voisi toteutua. Että se saaks teoks. Ja anna yhteyttä, Herra. Isand, anna yks meelt. Tämä kaupungin muihin seurakuntiin. Kõikite selle linna koguduste keskellä. Ja Eestin kaikille seurakunnille ja yhdessä. Eestin koguduste keskellä. Koska se on sinun ruumiisi, Kristus, täällä Eestissä maan päällä. Sellepärast, että se on sinun ihu siin Eestis, Issand. Kiitos Isä, että sinä kokoat koko Kristuksen ruumista päänalaisuuteen. Tänu sulle, että sinä koko Kristuksen ihu tuot Kristuksen pea valitsemisalla. Ja Isä, me yhdymme poikasi Jeesuksen Kristuksen rukoukseen. Ja Isä, me yhinemme sinun poja Jeesuksen Kristuksen palvega. Että me olisimme yhtä. Että me oleksimme yksi. Ja jopa, että me olisimme täydellisesti yhtä. Ja me palvutamme, että me oleksimme täyslikut yksi. Ja kiitos Isä, että mitä me olemme sinun tahtosi mukaan anoneet. Ja Isä, mä tänään, että kaikki se, mitä me sinun tahtekohdassa olemme palvelleet. Sinä olet kuullut meitä. Ja silloin me tiedämme, että meillä myös on kaikki se, mitä me olemme anoneet. Ja nyt me tiedämme, että meillä on kaikki se, mitä me olemme palvelleet. Kiitos Isä, että sinä olet sen tekevä. Ja tänu sulle, Isä, että sinä olet sitä tehnyt. Ja me annamme kaiken kunnian ja ylistyksen ja kiitoksen. Ja koko au ja ylistyksen ja tänu sinulle. Me annamme sinulle. Ole ylistetty ihan kaikki. Ole ylistetty, Isä. Amen. Amen. Aitäh, Päivi, selle teenimise eest. Ja ma usun, et Jumal on oma sõna läbi meid kõnetanud ja paljudele asjadele täna ka meie südametes tähelepanu juhtinud, mille pärast palvetada, mida igatseda jätkuvalt. Need on võib-olla mitmete südametes olnud pikki aegu, aga Jumal tuletab oma asju jälle meelde. Ja mind nagu puudutas see osa Päivi jutusest täna nagu kõige enam võib olla, et tõepoolest igatseda seda ja paluda Jumala käest seda, et Jumal tõstaks üles uuesti meie koguduse palve ja palvetajad, kes on valmis palvetama. Siin on kolmapäeva hommikusse üle 20 aasta palutud ja kindlasti veel palju kauemgi ka eelnevate põlvede jooksul.
Aga tegelikult need palvetajate read, kes on valmis võtma aega selleks, et palvetada, need on väga ahtaks kuivanud või kokku kuivanud. Et Jumal uuesti tõstaks oma koguduse liikmete südames igatsuse otsida Jumalat ja palvetada. Sest muidu ei muutu asjad. Ja ma usun, et Jumalal on oma plaan ka selle koguduse jaoks, teie iga ühelu jaoks. Ja et see võiks esile tulla. Ja mis on puudutanud mind selle konverentsi jooksul, see armastus, millega Päivi on Jumala sõna jaganud ja mida ta on meisse külvanud. Ja see, et koguduses tõepoolest me ühel meelel teeksime tööd. Hinge vaenlane püüab teha kõik selleks, et seda ühte meelt lammutada. Aga Jumal on suurem. Jumala vaim on vägeva. Ja tema on võimeline ka Nõmme kogudust üheks tegema. Ühte sulatama, ühel meelel Jumalat teenima. Tänu olgu Jumalale. Paar teadet. Meie jumalateenistused siin koguduse keskel on tavapärastel aegadel. Palvekoosolekud kolmapäeval hommikul kell 11 ja õhtul kell 7. Ja järgmisel pühapäeval, kui Issanda tulemine veel viibib, siis me tahame taas koguneda hommikul kell 11. Aga järgmisel pühapäeva õhtul on võimalus tulla meil ka piiblitundi. Ja ma olen mõelnud oma südames ja tunnud igatsust ka, et me oma koguduse keskel võiksime veel saada osa sellest heast, mida läinud sügise jooksul siin naaberkirikus jagati. Ja nimelt toimusid seal piiblitunnid tähendussõnade taga, kus üks Soome vend rääkis tähendamissõnadest. Ja see on nüüd kätte saadav meile video vahendusel, interneti vahendusel. Ja ma küsisin ka Luteri kiriku missioonikeskuse käest luba, et kas me tohime neid näidata oma piiblitundides kasutada. See on väga huvitav ja väga hea materjal, mitmed ka meie hulgast käisid nendel õhtutel, aga nüüd on võimalus meie koguduse keskel sellest osa saada. Ja järgmisel pühapäeva õhtul tahaks alustada esimese osaga, nii et olete oodatud kell 6. Aga nüüd üsna lühikese vaheaja järel, me laulame veel üheskoos, ülistusgrupp tuleb ja me laulame veel üheskoos ühe laulu Jumala kiituseks ja siis me kogune Issanda surma mälestamise juurde selle laua osadusse ja sellest osavõttu õigus on kõigil neil, kelle vahekord Jumala ja kaas inimestega on korraldatud, kes on ristitud ja kes kogu oma südamega tahavad teenida Issandat. Nii et väikene vaheaeg me korraldame siin, tõstame laua õigesse kohta ja siis me jääme Kristuse laua osadusse. Aga nüüd me laulame, aga enne seda tahaksime veel ka meie koguduse poolt tänu täheks Päivile anda meie suveniiri, mida me sünnipäeva lastele oleme annud, aga see on siis meie koguduse tass küünlajalg ja sellel on mitu otstarvet, seda võib joogitassina kasutada, seda võib küünlajalana kasutada ja olgu see üks väike tänu ja mälestus meie koguduse keskel. Üks meelele, millise laulu me teeme. Aga tõuseme ja kiidame Issandat veel lõpuks, selle teenistuse lõpuks.
Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand, lasku oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand, tõstku oma pale meie üle ja andku meile oma rahu. Kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Pühavaimu nimel. Aamen.